Terve. Mun nimi on Ossi Mäntulahti ja tällä videolla me käydään läpi hieman, miten Odo SH oikeastaan toimii. Tämä Odo SH niin on Odon cloud-alusta, jolla pystytään hostaamaan kaikkia Odo-instansseja. Ja tämä toimii sillä tavalla, että tässä tarvitaan noita GitHub-tunnuksia, koska tämän autentikaatio on täysin integroitu GitHubiin. Eli tähän mennään sisään sillä tavalla, että mennään osoiterivillä www.odo.sh ja sitten täältä sign in. Ja tänne pääsee sitten sisään, kuten nyt nähdään, niin tässä kysytään niin käyttäjätunnusta, mikä on GitHub-käyttäjätunnus ja mikä on GitHub-salasana. Mä oon tässä toisella selaimella kirjautunut omilla tunnuksilla tänne näin. Ja nyt sitten, kun tänne päästään sisään, niin tämä rupeaa näyttää täältä. Eli tässä näkyy kaikki projektit. Ja mitä tässä nyt sitten voi tehdä? Niin tärkeimmät toiminnot tässä on se, että sä pystyt menemään ja hallitsemaan sun omaa instanssia täällä. Eli tässä tapauksessa niin me nähdään sitä, että mulla on täällä, tässä on instanssi. Ja mä voin esimerkiksi niin kun tehdä staging branchin kopioita, tai sitten mä voin tehdä testibranchin kopioita. Ja näitä auttaa siitä, että niin kun näyttää, miten ottaa backupit. Backupit otetaan sillä tavalla, että mennään tänne backup-kohtaan ja täältä painetaan create backup. Tässä kestää sellainen minuutti kaksi, että se backupin ottaa ja sen backupin pystyy myös imuroimaan niin kuin omalle koneelle ja se ehkä kannattaakin tehdä sitten, jos tekee jotain niin kuin isompaa hommaa. Sitten toinen, mikä tässä on, niin tähän instanssiin pääsee sisälle omalla GitHubilla. Nyt tuossa tuli backup valmiiksi, refreshataan, niin me nähdään nyt miten tämä toimii. Näytetään, miten me poistetaan näitä kopioita tuolta, ja sitten tuosta painetaan delete, niin se poistaa tämän. Tämä itse asiassa nämä testisysteemit, nämä development-systeemit on vähän, niitä ei juuri kukaan käytä. Nämä stagingit on paljon yleisempiä. Nyt me voidaan poistaa tämä stagingi tästä niin kuin esimerkin vuoksi ja poistetaan stagingi. Tämä stagingi on aina järkevää tehdä siinä vaiheessa, jos me halutaan testata jotain asiaa tässä Odossa ennen kuin me viedään sitä tuotantoa. Ja me voidaan ottaa kopio tästä niin Odon tuotantotietokannasta painamalla tätä rastia tässä stagingin ympäristöllä. Ja pistetään nyt sitten staging 2021.03.07. Näin me tehdään staging kopio. Nyt kun tämä staging kopio tehdään, niin tässä automaattisesti kytkeytyy pois päältä niin sähköpostit, mitä lähettäisiin asiakkaille. Eli tässä voi ihan vapaasti niin kuin lähettää, voi tehdä mitä vaan, ja sähköpostit eivät lähde ulospäin. Eli stagingin rakentamisessa kestää niin kuin muutama minuutti, ja sitten siihen pääsee sisään sillä tavalla, että ollaan täällä branches-valikon alla, ja taas näytän tuolta main branchista, niin tuosta connectista pääsee sisälle. Tästä voi sitten myös mennä sisään niin kuin jollain toisella käyttäjätunnuksella, jos on useampia käyttäjätunnuksia, niin painamalla tästä connect-assia. Okei, sitten katsotaan, miten vielä GitHub toimii. Eli nyt täällä me nähtiin, että me tehtiin tänne staging branchia, ja täällä on tämä main branch. Mennään tänne buildiin, ja nyt me nähdään täältä, että täällä on olemassa nyt tämä meidän buildihistoria tästä asiasta, ja me voidaan itse asiassa nyt mennä tästä kissankuvalla tuonne GitHubiin, ja nyt huomatkaa, että me ollaan menossa main branch. Ja mennäänpäs tähän, painetaan tästä sinistä test addonsia, joka on tämä instanssin nimi. Nyt huomatkaa se, että me ollaan tällä hetkellä main branchissa. Jos me halutaan vaihtaa tuonne testibranchiin, niin se tapahtuu tästä. Tai sitten me käyttäen GitHubin työpöytäohjelmaa tai kommentariviä, jos se tuntuu kivemmältä. Ja oleellinen asia tässä on se, että me voidaan kloonata tämä asia. Tuosta kopioidaan tämä leikepöydälle. Ja sitten käynnistetään GitHub-klientti. Tässä mulla tämä onkin tänne laitettu jo, mutta me voitaisiin myös niin kuin lisätä, että tähän tapahtuu add clone repository URL. Tuosta tuonne pistetään tuo
toi repositori luunataan se omalle paikalliselle levylle. Ja saadaan vielä fetch originilla, niin tästä kaikki asiat. Ja nyt tärkeää sitten, että on, jos me lähdetään räpeltämään tätä asiaa, niin pitää mennä tästä, vaihtaa branchi, niin tuonne staging branchiin. Fetsataan tästäkin niin kuin originaali, ja nyt me päästään niin kuin tästä katsomaan, mitä kaikkea tämä on syönyt. Eli me ollaan tänne esimerkiksi pistetty tavaraa tällä hetkellä sisällä. Nyt jos me tehdään täällä muutoksia, me vaikka tehdään tänne esimerkiksi yksi tiedosto, niin tehdään tiedosto tänne, ja sitten mennään tähän GitHubiin, ja tänne nyt me kommitoidaan tämä. Me nähdään, että tämä trigger-faili on luotu. Ja me kommitoidaan tämä ja pussataan tuonne lähteeseen. Ja nyt me itse asiassa nähdään, mitä tässä tapahtuu. Täällä lähtee Odoo.sq:ssa käyntiin uudelleen bildi tästä asiasta. Ja tämä kääntää nyt tämän Odoo-instanssin uudestaan, päivittää addonit ja muut vastaavat. Ja me ei jouduta näitä niin kuin itse tekemään lainkaan. Me näytetään tämä käsittely tarkemmin niin kuin jollain toisella videolla, mutta niin tämä on perusperiaate, miten tämä homma toimii. Ja tuossa tuo Rebuild-nappula, mitä mä just äsken painoin, niin siitä pystytään käynnistämään uudelleen tämä käännös ja tekemään garbage collectionit noille muille aikaisemmille versioille. Tehdäänpä sen saman tien, niin ne päästään näkemään sen kanssa, mitä siinä tapahtuu. Hetken kestää, että se saisin käännetty. Jep. Ja yleensä tässä, niin kun, tässä GitHubissa, Odoo.sq:ssa, niin tulee joskus jotain käpyjä, niin kansi katsoa tätä durationin kauan tässä kääntämisessä kesti. Jos se on tasan 0 sekuntia, niin sit siinä meni joku pieleen, mutta tuolla manuaali-rebuildillä, niin tämä yleensä onnistuu. Ok, tämä tästä, niin kun, tässä asiassa noin yleensä. Näyttääpä vielä sitten, niin miten käyttäjiä laitetaan tänne. Eli jos me ollaan nyt tässä niin kun yhdessä branchissa, niin täältä settingin alta me pystytään täältä lisäämään tänne useita eri käyttäjiä. Esimerkiksi tuosta mä lisään Kiranin tuonne noin, laitetaan sille saman tien admin-oikeudet tähän. Ja sitten tämä public access, niin tämä tarkoittaa sitä, että tämän avulla pääsee niin näihin testipildeihin kanssa käsiksi ulkopuolelta. Eli jos me mennään katsomaan täältä, niin katsotaanpa sitä urli. Tämä on joku Ossimäntuhti test addons 2021, niin mennään tuonne branscheihin, ja tuolta mennään branscheihin, ja tuosta mennään connectilla sisälle, niin jos meillä ei ole niin kuin public accessia päällä, niin me ei päästä tähän sisälle. Sitten välillä pitää antaa myös GitHubissa niin kuin oikeuksia. Vähän mulla on epäselvää, että missä vaiheessa niitä tarvitsee, mutta se tapahtuu täältä manage accessin kautta, että ketkä pääsee tänne. Tuolla manageaksessa, no niin, ja täältä saadaan invite collaborator, ja mikä se Kiranin käyttäjätunnus on. Noin. Yes, eli toisin sanoen nyt ainakin kun nämä kaksi tekee, niin tämä onnistuu. Ok, tämä oli lyhyt yhteenveto siitä, että miten tämä Odoo.sq toimii, eli kertauksena vielä branchista, niin tästä pääsee tekemään kopioita, kun painaa plussaa.
Monta kun 7 kopioita saa, niin se riippuu tilauksesta. Backupit hoituu täältä. Backupien kautta pystyy ottaa create backupit ja restore tästä näin. Ja sitten GitHubit löytää täältä buildit. Ja tuosta GitHub-kissan kuvaa, niin sille pääsee suoraan GitHubiin. Ja asetuksista vielä pääsee niin kuin asetuksiin. Suosittelen, että älkää vaihtako tätä subscription-koodia täällä ennen kuin olette varmoja, mitä teette. Tässä saattaa tulla sähläystä ja sitten pitää ottaa yhteyttä Odon päämajaan. Kiitoksia.